Alistair herätti peukaloisen juuri kun tämä oli kierähtämäisillään alas Gorgon selästä. Poika pyysi, että hamsteri antaisi hänen nukkua. Hän oli niin kovin väsynyt. Ei hän tuo käynyt mitenkään päinsä. Gorgo kehotti hamsteria pitelemään poikaa aloillaan, kunnes päästäisiin laskeutumaan. Tämä tuntui vähän liian vaaralliselta. Laskeutuminen ei ollut Gorgon parhaita. Peukaloinen tömähti maahan, mutta ei herännyt vieläkään. Gorgo sanoi, että pojan oli juoksenneltava vähän aikaa, eiköhän se siihen heräisi. Peukaloinen pyysi nöyrästi, että saisi jäädä nukkumaan. Edes pieneksi hetkeksi, mutta kotkalla oli jo kova kiire Lappiin, eikä se halunnut viivytellä hetkeäkään. Gorgon kynnet kiertyivät lujasti peukaloisen ympärille. Sitten se levitti siipensä. Poika ehtisi kyllä nukkua myöhemminkin. Gorgolla oli kova ikävä syntymä seudulleen. Eikös peukaloinen itsekin ikävöinyt suuresti Martin ja Akan luo? Mutta poikaa väsytti ja paleli niin kovin. Eikö täällä saanut enää nukkuakaan? Mutta Gorgo vain tuumi, että sitä pikemmin oltaisiin perillä, jos ei matkalla viivyteltäisi. Kun poika valitti vilua, Gorgo tokaisi, ettei alhaalla ollut yhtään sen lämpimämpää. Sitä paitsi pojan oli aika tottua Lapin viimoihin. Siellä oli kylmän ruhtinas kovin lähellä. Sellaisesta eivät peukaloinen ja hamsteri olleet koskaan kuulleetkaan. Gorgo selitti, että kylmän ruhtinas oli auringon vihollinen. Joka kevät ja syksy he kävivät tuiman taistelun vallasta. Peukaloinen pelästyi ja tahtoi päästä maahan, mutta kotka lensi vain eteenpäin. Kylläpä aurinko lämmitti ihanasti. Gorgo katseli ympärilleen ja riemastui. Tämähän oli jo Lappia. He olivat perillä. Ei täältä olisi koskaan pitänyt lähteä pois. Eihän näin kaunista paikkaa ollut missään. Kyllä nyt Nilsinkin oli herättävä. Nyt oltiin perillä. Herää, unikeko. Hamsteri ihmetteli Gorgon intoa. Mitä oikein oli tapahtunut? Kotka julisti riemuissaan, että nyt oltiin vihdoinkin Lapissa. Gorgo laski pojan ja hamsterin maahan ja sanoi tulevansa myöhemmin noutamaan heidät. Minne? Se oli oikein lähdössä. Kotka ei vastannut, vaan meni menojaan. Nils ihmetteli, missä he olivat. Ja missä oli Gorgo? Uni painoi silmiä vieläkin. Kai Gorgo sentään aikoi palata. Miten heidän kävisi, jos jättäisi heidät? Peukaloinen lohdutti hamsteria. Ei Gorgo heitä pulaan jättäisi.
hamsteria kuitenkin vähän kammotti. Viisainta oli kai nukahtaa hetkeksi pois kaikesta pelottavasta. Niels! Niels! Peukaloinen heräsi siihen, että joku kutsui häntä. Aurinkohan se oli. Miksi se hänelle puhui? Aurinko oikein närkästyi. Poika teki kovin tyhmiä kysymyksiä. Puhumallahan asiat selvitettiin, milläs muulla. Aurinko halusi näyttää pojalle tien kevääseen. Oli jo kiire kohti pohjoista. Niin kauan kuljettaisiin, kunnes oltaisiin perillä. Peukaloinen huusi Gorgoa. Kotkan kanssa olisi turvallisempi lähteä. Auringolla oli varmaan jokin tarkoitus kutsuessaan Peukaloisen mukaansa. Hamsteri yritti pysytellä Nilsin mukana ja kysyi hengästyneenä, minne tuollainen kiire oli. Ei Nils osannut selittää, mentävä vain oli. Se ei ollut tiennytkään, että jaksoi juosta näin nopeasti. Nils oli jo aivan voipunut. Eihän tällaista tahtia kukaan jaksanut. Puu kysyi, oliko poika väsynyt. Puu kertoi tuntevansa auringon tavat. Aina se oli myöhässä ja siksi sillä oli kiire. Täällä oli jo pelätty, ettei se ehtisi tulla tänä vuonna lainkaan, mutta tulipa vain, myöhässä tosin taas tapansa mukaan. Kukat lauloivat kuorossa ylistyslaulua auringolle. Peukaloinen pyysi niitäkin mukaansa pohjoiseen. Puukin yhtyi Nilsin pyyntöön. Pöllökin pyysi päästä mukaan. Uteliaana se kysyi, kuka pikkumies oli. Nils kertoi jälleen kerran, kuka oli ja mistä tuli. Lehmillekin Nils huusi, että niiden pitäisi liittyä joukkoon.
Vasikka ihmetteli, minne kaikki olivat oikein menossa. Toiset selittivät olevansa auringon apulaisia ja vievänsä kevättä pohjoiseen. Variksetkin liittyivät kulkueeseen. Tämäpä vasta oli hauska näky. Aurinko rohkaisi kulkijoita olemaan iloisella ja reippaalla mielellä. Niin he voittaisivat talven ja kylmän ja pakottaisivat pakkasen polvilleen. Peukaloisen mielestä tämä oli aivan mahtava kokemus. Mutta hamsteri aavisti pahaa. Poika ihan pahastui. Miksei kaikki voisi jatkua yhtä ihanana? Aurinko tiesi kyllä, mitä teki ottaessaan heidät mukaan. Pöllö selitti, että aurinko oli lähtenyt sotaretkelle lumen ja jään valtiasta vastaan. Sotaretkellekö tässä mentiinkin? Sehän oli kamalaa. Mutta aurinko rohkaisi joukkojaan, ei ollut mitään syytä pelkoon. Yhtäkkiä oli vastassa hyytävä kylmyys. Poika alkoi pelottaa. Missä oikein oltiin? Mutta aurinkoa ei kylmyys pelottanut. Se kannusti harventunutta joukkoaan eteenpäin. Minne kaikki olivat hävinneet? Kukat ja linnut ja puutkin. Loputkin näyttivät siltä, kuin ne aikoisivat kohta kääntyä takaisin. Linnut sanoivat lähtevänsä kotiin päin. Eihän täällä ollut enää mitään syömistäkään. Kukat valittivat, etteivät jaksaneet kukoistaa tässä kylmyydessä ja tähkäpäät nurkuivat, etteivät näin kylmässä jyvätkään kasvaneet. Poika rukoili heitä vielä harkitsemaan asiaa, mutta pöllö vastasi kaikkien puolesta, että he kääntyisivät nyt takaisin. Poika voisi jatkaa matkaa yksin, jos kerran välttämättä halusi. Puu jaksoi tuskin kantaa enää lehtiäänkään, niin uupunut se oli. Mutta aurinko vaati heitä vain kulkemaan eteenpäin. Ei kenelläkään ollut mitään pelättävää. Peukaloinen lupasi seurata aurinkoa vaikka Pohjoisnavalle asti. Mutta puu varoitti häntä. He olivat tulossa suuren jähmettäjän maahan. Se oli niin mahtava velho, että vesikin juoksi pakoon sen tieltä. Puu osoitti vesiputousta. Noin kiire oli vedellä pakoon, noin suuresti sekin pelkäsi jähmettäjää. Poika ei uskonut. Mutta silloin puu alkoi vapista. Jähmettäjä oli tarttunut siihen jäisillä sormillaan. Tuimaksi oli käynyt auringonkin ilme. Se ei enää hymyillyt. Nyt se näytti julmalta ja vihaiselta. Sen naurun oli jähmettäjä hyytänyt. Puu käski pojan juosta pakoon, muuten jähmettäjän kourat tarttuisivat häneenkin. Jähmettäjä uhkaili aurinkoa kovin sanoin, mutta aurinko pysyi rohkeana. Jähmettäjän aika oli ohi, sen aseet tehottomat. Tästä lähin aurinko hallitsisi Pohjolaa.
Jäämettäjä ei antanut periksi. Edellisvuonna aurinko oli päässyt voitolle kavalilla tempuillaan, mutta nyt jäämettäjä jo tunsi ne ja osasi varautua. Mutta vieläkään aurinko ei antanut periksi. Pitkän talven aikana aurinko oli kerännyt paljon voimia. Se jaksoi taistella. Jähmettäjä uhkasi palelluttaa auringon hymyyn. Mutta sitä aurinko ei uskonut. Nauroi vain yhä makeammin. Samahan jähmettäjä oli uhkailut joka vuosi. Jäätä ja pakkasta. Lämpöä ja valoa. Jähmettäjä uhosi jäätä ja pakkasta, lunta ja rakeita. Aurinko säteili iloa, joka pani kukat kukkimaan ja ruohon vihannoimaan. Linnut ryhtyivät laulamaan ja perhoset tanssimaan. Lumi alkoi sulaa, jään oli väistyttävä, kaikki alkoi loistaa ja säteillä. Mutta taivas pimeni jo. Suuri jähmettäjä uhosi kylmää, lunta, jäätä ja pakkasta. Miksei aurinko tehnyt mitään? Mitä se oikein odotti? Voiton riemuinen jähmettäjä haastoi auringon kaksin taisteluun. Pakoonhan tästä oli lähdettävä. Mutta minne he osaisivat mennä? Tässä myrskyssä. Jähmettäjä pilkkasi aurinkoa. Minne olivat hävinneet sen voiton varmuus ja ylpeät puheet? Mutta aurinko oli jo koonnut voimansa uuteen iskuun. Ihan hikkui riemusta. Aurinko oli voittanut. Kevät oli tullut. Mutta liian aikaisin poika oli riemuinnut. Jähmettäjä lähti vasta hyökkäykseen. Aurinko oli liian heikko. Sen täytyi antaa periksi. Voi ei. Poika yritti vuorostaan rohkaista aurinkoa, mutta silloinkos jähmettäjä suuttui. Jähmettäjä käski suden tuoda pojan luokseen. Hamsteri yritti herättää peukaloista, mutta tämä vain itki, eikä tajunnut, missä oli. Parkuipa vain tahtovansa auringon luo, ei hän halunnut elää lumen ja jään maassa. Sen siitä sai, kun nukkui kylmällä maalla, Gorgo tokaisi kuivasti.
peukaloinen valitteli vielä auringon heikkoutta. Mutta mistäs Gorgo oli tänne ilmestynyt? Kotka arveli pojan nähneen painajaisia, kun ihan apua oli pitänyt huutaa. Se oli auringon vika, poika selitti. Mitä antoi talven voittaa, eikä yrittänytkään pitää puoliaan? Mitä ihmettä Nils tarkoitti? Vihdoin poika heräsi ja tajusi, että kaikki oli ollutkin vain unta. Vai oliko sittenkään? Tuossahan se oli suuri jähmettäjä. Gorgo käski pojan vihdoinkin lopettaa hupsuttelunsa. Kun Gorgo lähestyi hanhia, ne pelästyivät ja valmistautuivat pakoon. Steckt euch in Sicherheit, ein Adler landet! Versteckt euch! Es wird gefährlich, ein Adler! Mutta akka tunsi oitis kotkan Gorgoksi. Hän huomasi myös, että peukaloinen ja hamsteri istuivat sen selässä. Hamsterikin huomasi Akan ja Martin. Nils! Nils! Martin! Peukaloinen ja hamsteri olivat vihdoin viimein saapuneet Lappiin ja juhlivat ystäviensä kanssa jälleen näkemistä. Kohta he tapasivat myös muitakin vanhoja tuttuja. Ose ja Pikku Mats Nilsin naapurikylästä Skånesta olivat lähteneet etsimään isäänsä, ja Nils oli jo kerran tavannutkin heidät matkan varrella. Ja silloin hän ei osannut aavistaa, että he tapaisivat toisenkin kerran. Mutta siitä kuulette ensi kerralla. Thank you.